No niin, täällä ollaan nuotitettu ensimmäinen erikoiskoe 3/6, noinkin vaikeasti sanottu, kun Grauzhaft ajettu läpitte. Mulla on täällä takapenkillä kaverina Nesterallissa kartanlukijana toiminut Joni-Petteri Virtanen. Mitä sulla jäi päällimmäisenä mieleen tosta erikoiskokeesta? No joo, siis ensinnäkin aivan uskomattomia tämän seudun tiet, siis aivan mieletöntä rallipaanaa. Mennään välillä niin lujaa ja tuo semmoista serpenttiiniä. Kyllä siinä pimeiseen ralliin, niin tänne tullaan vetää. No niin, onko ensi vuonna paperit vetämässä? On, laitettiin jo kartsankaan meneen tossa noin. No niin, sä pääset no sitten niin sinne Stefan hoitaa takapenkillä. Okei, elikkä meikäläinen on sitten takaluukussa Stefana. Kyllä. Mut joo, oikeesti niin on kyllä todella upeeta, että et niinku, miten tiet voi ollakin tällaisia täällä, että on ihan niinku pelottaa. Täällä ollaan edelleenkin tutustumassa erikoiskokeeseen 3/6 ja täytyypä sanoa, että kyllä näissä postikorttimaisemissa ainakin suomalaisen rallituristin silmä lepää.